päivää kaikille, se on Kiitävä kaksikko täällä jälleen kerran. Sori, meillä on ollut pikku taukoa nyt tässä, tää yksi ei ole kuvata. Mutta joo, niin ja tosiaan meillä on ollut koulua ja tällaista kaikkea tällaista. Nyt me ollaan taas täällä, näin takaisin täällä. Ja tiedäkseni mitä mä teen? Enchant table. Hei, tämän videon aiheena voisi olla enchant-huone. Mutta mihin tulee meidän enchant-huone? Missä sä oot? No, mihinkä sä nyt kaivat? No, totta kai sä kaivat sen meidän talon, mutta mihkä tänne? Aha. Mä voisin mennä vähän mainaileen. Nokkaa. Joo, mä menen varmaan mainaan. Joten mä nyt varmaan nopeutan sen teille siksi aikaa kun mä mainailen, joten nyt nopeutuu. No niin, nyt mä oon mainannut hetken. En tiedä, nopeimmat näki, että mä löysin vähän timuja ja sellaista. Tää on varmaan aika monikin. Teen pikku strip minein ja tän Enni oli vissiin nähnyt täällä jotain pillagereja. Eli mä menen nyt ettiin. Pillagerit. Mihkä te katositte? Oi pillagerit, ei tuon skeletoni. Enni, onks meillä ruokaa kotona? Se ei ole ruokaa. Tää ei voi syödä. Niin. Niin. Ei se on ruohoa, se on ruokoa. Champi. Sitä voi syödä. Ei, no sitäkin. Ei ole. Jaha. Jaha. Toi, no mäkin on tässä harkkulla. En tiedäks vaan. No, sen nyt ehkä voi niinku arvatakin vähän. Kato sun sisäpeltoa. Käy kattoon sun sisäpeltoa.
Enni, oota. Saamme testaa yhden häkin. Koska jos sä laitat toi släbejä tohon veden päälle, niin se vesi ei kato. Tiesitkö se? Kato. Tuu pihalle. Tuu. Testataan yksi testi. No mä nyt sen tiedä. Tuu pihalle nyt! Missä sä oot? Niin kato. Tässä näin. Tässä on vettä. Mä laitan slabin tohon. Ja kato. Siellä on silti vettä. Laitetaan tolleen tonne sisälle. Koska sit me ei nähdä tuota vettä. Se toimii silti yhtä hyvin. No, ei kun kyllä siinä on vettä. No, paljon hienompi. Ja kato, mä tein tähän tälleen. Oi vitsit, mulla on puoli sydäntä. Eli vaan 2. Niin. Oi vitsit. Pitäisikö mennä mainaamaan, Venni? Miksi ei? No ne on kaikki muuta, kun ne on kaikki aika mä tiedän, että ne on tyhjiä. No nyt ei oo. Pitäisikö lopettaa tää episodi tähän? Mitä sanot? Joo. Okei, eli se olisi Kiittävä kaksikko. Täällä näin. Oli taas pienen tauon jälkeen. Saat kyllä. Ja joo, se olisi nyt mun osalta. Moi moi. Enni vielä. Tämän päivän toisessa jaksossa niin se on vähän pidempi kuin noin muut jaksot, koska on ollut aika pitkä tauko, että se on varmaan, se voi olla puoli tuntia. Jotain semmoista, että niinku joo. Muistakaa muuten katsoa tämän päivän toinen video. Moikka! Moi moi.